ajattelin tähän alkuun lukea sellaisen profetian, mikä tuli mun henkeen. Ja se tapahtui semmoisessa pienessä ryhmässä ja siinä oli mukana norjalainen veli, joka alkoi voimakkaasti puhumaan kieliä. Ja silloin tuli sellainen olo, että tähän tulee nyt selitystä näin. Ja minäkin odotin siinä ja oltiin Jumala edessä ja sitten se alkoi tulemaan tänne. Ja mä äänitin sen, minkä minä puhuin ulos siitä, mitä mä näin ja mitä mä koin. Ja sitten kirjoitin sen paperille. Ja nyt mä luen sen. Tämä on sellainen aika vakava sanoma. On tulossa vakava ja odottamaton sanoma. Niin vakava, että maailman päättäjien suu menee kiinni. He eivät tiedä, kuinka reagoida siihen. Se panee heidät hiljaiseksi ja ymmälleen. Osittain se sanoma yritetään pitää salassa, mutta se sanoma alkaa kuitenkin leviämään ja se aiheuttaa suuria kysymyksiä, mitä meidän tulee tehdä nyt. Samalla minä näin korkean vuoren kukkulat, jättiläiskukkulat, ja suuri harja, jättiläisharja lakaisi vuorten yli, voimakas harja, joka pyyhki. Sitten tuli suuri hiljaisuus, ja sen jälkeen alkoi kaikkialla suuri myllerrys, sekasorto. Sitten tuli enkeli, suuri enkeli, joka soitti trumpettia ja se oli kutsu Jumalan kansalle. Ensin Jumalan kansa oli myös sekasortoisessa tilassa ja monet eivät kuulleet sen trumpetin ääntä ja toiset kuulivat sen. Sen jälkeen tapahtui, että Jumalan kansan rivit alkoivat suoristautumaan ja Jumalan ihmiset alkoivat turvautumaan Jumalaan ja Jumalan käteen. Ensi hämmennyksen jälkeen uskovat alkavat ylistämään Jumalaa, he palvovat Jumalaa ja he ymmärtävät, että aika on tullut. Aika on tullut. Jumalan lupausten täyttymisen aika on tullut. Ja tulee Jumalan kansan suuri valmistautumisen aika. Uskovat alkavat valmistautumaan ja Jumala antaa viisautta heidän ylleen. Täyttää heidät viisauden hengellä. Tulee nousemaan monia kyvykkäitä johtajia, jotka nousevat Jumalan voimassa ja ottavat johdon pyhän hengen johdatuksessa. Jumala tulee nostamaan erilaisia palvelijoita ja Jumala tulee vuodattamaan ne lahjat, jotka hän on seurakunnalleen tarkoittanut. Ja seurakunta tulee palvelemaan uudessa voimassa ja uudessa kyvyssä, mitä maailma ei ole milloinkaan nähnyt. Ja uskovia tulee yhdistämään Jumalan pyhä henki ja he tulevat tuntemaan toinen toisensa sen mukaan, miten Jumala on vaikuttanut heissä. He tulevat kunnioittamaan toinen toisiaan, koska he näkevät Jeesuksen toinen toisissaan ja Jumalan armon. Tulee olemaan kansainvälinen uusi yhteys uskovien kesken. Jumalan kansa tulee olemaan yhtä. Eri kansoista tulevat uskovat tulevat yhdistäytymään. Arvostelu väistyy.